Tänään meillä on Elmo Lakka, 12-kertainen pikaitojen Suomen mestari, kuusinkertainen Kalevan kisojen Suomen mestari ja justiinsa taas voititkin kisat 2 viikkoa sitten. Jotain kuitenkin. Ja tänään tultiin tekemään pika-aidat. Mulla on erittäin hienot shortsit myös mukana. Toivottavasti ei käy mitään pahasti, koska kun 150-kiloinen yrittää ylittää 106-senttistä aitaa, niin siinä voi käydä pahasti. Kerro, mitä me tänään tullaan tekemään. No tänään tehdään aitareeni. Mulle tyypillinen tämmönen lähtö ja pika-aitaharjoitus. Vähän koordinaatioita aita liikkuvuuksia alle ja sitten lähdetään iskemään sitä itteä. Katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. On tulossa kysymyksiä ja vastauksia video jälleen kerran tämän videon jälkeen, mutta siis minkä takia pika-aidat eikä sitten ihan 100 metriä juosten? No pika-aidat, se on teknisesti haastava laji, siinä pystyy laittamaan itseä ahtaalle ja mun mielestä sitten siinä on niinku eurooppalaisena ihan hyvät menestysmahdollisuudet kanssa. Että nopeus ei itsellä ihan sinne 100 tai 2 kärkihuipulle riitä, niin rimpuillaan noissa aidoissa. Musta tuntuu just, että 100 metriä juosten tarpeeksi paha, mutta sit kun siihen laittaa oikeasti siis 106 senttiä, käykää hakemassa mittaa ja pistäkää se teidän viereen ja miettikää, miten niin kuin korkealta nämä jätkät juoksee sen vaan yli. Koska siinähän ei hypätä mitenkään vertikaalisesti, mutta seuraavaksi ruvetaan lämmittelemään ja katsotaan selviinkö me niistäkään. Jep. Liikkuvuuksia, erilaisia koordinaatioita ja tehdään aina 10 metriä tonne liikettä ja hölkätään takaisin tähän. Ja väliaskeliväliin. Olauksen isä sanois mulle, että kädet liikkuu! Okei, tehdään sitten polvennostohyppely, välihypyn tämmöisellä rytmillä. Nää rytmijutut on mun vahvuus. Tukijalka suoraksi, painetaan, koitetaan pitää rintamasuunta eteenpäin. Ja pikkusta semmoista heijausta, että nostetaan sitä aitarimaa ja nostetaan, että saadaan tonne lonkkaan ja nivuseen vähän liikettä. Jos tuntuu liian helpolle, niin voi vähän ottaa niinku sivuaskelta tonne aidasta poispäin tukijalalla, niin saa kans ton toisen lähentäjän herää. Ei tunnu liian helpolle. Sama homma toisin kuin semmonen kymmenkunta pumppausta. Mitä sä oot pitkä? Mä oon 183. Ja oliko niin, että sä oot lyhyt? Vai? Joo, mä oon niinku lyhyemmästä päästä. On mua lyhyempiä aitoreita tietty, mutta se keskipituus on aika lailla siellä 190 varmaan noilla. Joo. Tästä on itse asiassa just tullut joku tällä infokuva yleisurheilijoiden keskimääräisistä pituudesta Suomessa. Onko se maailma huipulla? Niin joo. Sen voi tohon laittaa. Ah! Sitten takareisi. Otetaan aito tulleen vähän viistoon. Ja heitetään siihen saman puolen jalka ja lähdetään liuuttamaan vähän jalkaa niin eteenpäin. Koitetaan pitää tukijalka mahdollisimman suorana. Tulisi niinku saataisi polvet mahdollisimman kauas toisistaan, semmoinen mielikuva. Niin just noin. Tosi paljon keskityttiin just Eeronkin kanssa niissä lämmityksissä. Niin lonkan liikkuvuuteen. Joo. Toi on toi Eeron valmentaja, se Sillanpäin Juuso. Joo. Se on meikäläisen fyssari niinku täällä Jyväskylän päässä. Hyvin pitkälti varmaan samoin. Niin. Jo laittaa Juuso osittain meikäläisen tekemään, vaikka niinku erilainen urheilijoita ollaankin. Nyt kun on aidat sopivasti tälleen, niin kallistetaan tää tosta. Laitetaan jalka tohon tukijalan tai tukiparrun päälle ja nojataan aita tonne eteen. Otetaan mieluummin noista rimoista kiinni, kun tuo muovi taipuu niin pirusti. Nyt venytetään lonkan koukista. Tai lähentä. Wow.
mua pelottaa vähän. Sitten samasta asennosta liikutetaan vähän tuota tukijalkaa tältä tukiparustonne toiseen puoleen, että jos et saada tuota sääri mahdollisimman lähelle tuota tukiparua, tulee vähän pakaravenytys. Samassa asennossa. Tää on joku tasapaino. Kumpi sulla on niinku vahvempi jalka? Siis, mitä sä sanoisit? Se vähän vaikuttaa siihen, että mitenkä päin aidot. Siis mulla on silleen jännästi, että mulla on vasen vahvempi jalka ja sillä mä esimerkiksi, kun mä oon jalkapalloa pelannut, niin potkasen. Joo. Mut sitten taas, jos mun pitää seistä yhdellä jalalla tai vastaavaa, niin se on oikea ehdottomasti. Joo. Oikeel mä varmaan ponnistaisin kun... Joo. Joo. Sitten voitais kuvitella sille, että se olisi sun ponnistava jalka ja vasen jalka edellä ylitettäis aitaa, jos ponnistetaan oikealla. Se olisi se suoraan menevä jalka ja sitten oikea vastaavasti tekisi tommosen pyörähdyksen tuolta. Vasemmas mulla on taas niinku huonompi liikkuvuus selkeästi. Tunne... No. Katotaan. Vasen jalka menee vaan aidan ohitte ja oikee tulee täältä yli. Ja sit tehdään aidat mahdollisimman matala sille, että pidetään siis lantio korkealla just noin. Vasen menee ohi vaan eka. Sitten oikee sieltä yli. Nää välihyppelit mulla. Se meni hyvin. Seuraavassa kun silleen, että astut vielä sillä vasemmalla jalalla tänne aidan etupuolelle, niin on helpompi päästä sen aidan yli sitten. Aivan. Nyt jäi vähän tuohon etupuolella. Tai etupuolella. Sinne ja sieltä. Selitä niinku tyhmälle tää nyt rytmi. Joo. Mä en oo missään vielä tajunnut sitä niinku. No, tässä nyt mitä me rytmiä haetaan, niin se rytmi on tämmönen, että tehdään niinku kaksi kontaktia aina silleen jalalle. Yksi. Tulee tämmönen pikku hypähys. Välihypähys. Just noin. Tolla rytmillä kun sä menet. Tonni, että sä pääset läpi hyvin. Pitää vaan... Miten se siis? Just noin. Sieltä se löytyy. Hyvä. Yhdistetään noin etujalka ja ponnari. Ja kuinka siis tuleeks niinku aidoista sitten miten lähelle on tätä itse aitaa? No ponnistus tulee sieltä reilusta 2 metristä. Että 7 tossua suurin piirtein. Mitä? Tulee, että se on aika kaukanta kyllä se, että se... Jos sä juokset tän aidan yli. Jep. Ja mä ponnistaisin varmaan näiltä paikkeilta. 1, 2, 4, 5. No vähän lähempää. Tosta. Tavoite on kuitenkin niinku saada että painopiste olisi jo ennen aitaa, niinku siinä olisi se lakipiste ja sit vähän niinku aidan kohdalla se olisi menossa alaspäin. Niin joo. Meidän kroppa. Koska jos sit taas tullaan liian lähelle, niin ponnistus lähtee suoraan ylöspäin. Kestää sika kauan aikaa. Joo. Kello ei tykkää. Mitä nää? Mitä nää aidat on yhtä korkeet? Ne on 8-4. Naisten aita korkeus. Naisten aita korkeus. Kunnolla flexaa, kun kahta aikaa. Joo, todella. Mä laitan 7-6. Kyllä se ylipäisit, sulla on niin pitkä. Joo. Ja otan tosta vielä aidan jalan mitan peksi. Niin
viidellä askeleella aidan yli sivusta. Mennään sitä ponnarijalkaa, eli sitä kierrättää tuolta sivusta. Viidellä askeleella. Sinä ei tarvitse miettiä, ei ole pitkä väli, sinun ei tarvitse todellakaan täysillä. Joo. Ja sä niinku, jos sä haluat miettiä askelmäärää, niin se on sillä, että sä ponnistaisit kuudennella askeleella. Kuudennella askeleella sulla tulee oikea jalkamaa, jos sä miettii tältä vasemmalta puolelta. Joo. Mä voin yrittää näyttää tosta helpon rennan suorituksen. Kopioi vaan mitä sä teet. Nyt sä teit silleen, että sä menit aidan yli näin. Joo. Eli sä ponnistit vasemmalla. Niin nyt on tarkoitus mennä silleen yli, että sä ponnistat sillä oikealla ja menet silleen yli. Ponnistu vaan tarpeeksi lähellä. Siis mä ponnistan oikealla. Joo, sä ponnistat oikealla ja tuot sen saman jalan aidan yli. Miten helvetissä? Nyt mä... Miten? Ja pitäisikö mulla mennä tää vaan täältä niinku? Joo, se vaan sieltä sivusta. Mut tehdään silleen, että helpotetaan. Meet suoraan keskeltä. Meet suoraan keskeltä, niin silloin se tulee. Juokset tosta viidulta ja meet aidan yli, niin silloin sä niinku joudut tekemään sen oikein. Okay. Et mieti mitään, meet aidan yli. Miten mä menisin tosta? Mä yritän vaan, että miten mä menisin tosta. Niin just. Ei ku kyllä mulla on vasen. No sit se, sä käydät sen niin päin. Niin kun nyt mä vasta rupeen tajumaan, että sä juokset täysiä metrin korkusta aitaa ja... Oho! Oh. Kyllä mä vasemmalla varmaan sitten ponnistan. Joo. Löydetään mun ponnistusjalka. Ei vittu. En mä tiedä kummalla jalalla mä ponnistan. Me voidaan vieläkin tehdä se tästä aidasta matalempi sille, mikä kans aiheuttaisi sen, että sä joudut ponnistaa tarpeeksi kaukaan, kun tähän tulee tää rima. Joo. Sä voit kaahtua sen päälle. Mä niinku tiesin, että tää tulee olemaan haastavaa, mut kyllä niinku arvostus nousi ihan niin vielä 100-kertaiseksi. Mikä niinku tausta sun sitten? Oot sä aina keskittynyt tohon niinku aitoihin vai? No mä oon niinku varmaan joskus kakkosluokalla 8-vuotiaana siirtynyt yleisurheiluun ja ihan niinku urheilukoulusta lähtenyt liikenteeseen. Tehtiin monipuolisesti niinku kaikkia lajeja, mitä yleisurheilussa niin, oli. Niin. Ehkä joskus niinku 15-16-vuotiaana alkanut panostamaan sitten enemmän niinku pika-aitoihin. 150 kiloisena kun juoksis alle 15 sekkaa edes satasen, niin siihen se olisi. Mä veikkaan, että ne molemmat juostaa 8 askelilla tuo alkusileen. Niin mittaat 2 tossua etublokkiin, eli sitä vasemman puolelta blokkia, niin viivasta 2 tossua ja asetat sen etummaisen telineen siihen kohtaan. Ja jyrkkyys voi olla tuolla aika matala, mä tykkään itse, kuten sitten ihan tuolla pohjalla. Niin siinä ja sitten takateline 3 tossa. 1, 2, 3. Tommosilla välineillä tai välityksillä mä lähden. Mikä tässä näissä välityksissä vaikuttaa? Onko se vaan, niinku, vaikuttaako ihan mittasuhteet? Joo, mittasuhteet aika lailla ja junnut lähtee aika lailla näillä samoilla
välityksellä, koska niissä on mukava ja helppo olla, ne muistaa helposti. Ja, mä oon itse 7 vuotta lähtenyt 7 askelta, eli telineet toisinpäin, mutta nyt tähän kesään mä vaihoin takaisin 8, kun tuntuu, että se toimii vähän paremmin. Miten paljon vaikuttaa telineistä lähtö versus sitten ihan niinku pystystä vai miten se nyt on? No ihan hirveästi. Siis niinku kaikki voimahan tässä näin niin lähes tuotetaan ensin näistä telineistä, että voi kuvitella, mitenhän sitä, sitä vertaisi. Niinku se, että ammutko sä hernepyssyllä vai panssarivaunulla. Sä voit ensin laskea Mä tuun sun kanssa samaan aikaan. Elikkä mennään telineisiin sille, että sä voit olla ensin siinä näin. Sit sä laitat kädet viirulle. Tää on niinku paikoillinen asento. Joo. Kun lähetetään. Me ollaan tässä asennossa. Sit kun sanotaan valmiit, niin sit me ojennetaan jalat, nostetaan peppu ylös. Sit kun kuuluu pamaus, niin koitetaan ponnistaa mahdollisimman maksimaalisesti vain näistä telineistä niinku eteenpäin. Siis kuuluuko meidän ylittää tosta noin? Me voitais yrittää sellaista. Sä voit ensin kyllä testata, jos sä haluat, etkä uskalla mennä suoraan. Etkä haluat tappaa itteesi. Hyvä olla nössö kaveri, jos et uskalla. Niin. Ei se mitään, jos et sä uskalla, kyllä mä sen kestän. Me voidaan siirtää tuo aito tuohon sivuun ja sä voit niinku vähän katsoa, että mihin, mä voin katsoa, että mihin kohtaan sun ponnistus tulee. Niin voidaan sitä sitten kautta vähän liikuttaa tätä alkusileet. Mä lasken, että mihin kohtaan sun tulee niinku se 8 askel, ponnistus. Katse varmaan eteen. Joo, katse niinku sinne etuviistoon. Aika hyvin osuis varmaan tohon kohtaan, mä väittäisin. Mut jos ensi kesällä silleen, että suhun pistetään 75 kiloa painoa, yes. Lisäpainoa. Mä otan 50 lätkän ja 5 lätkän. Sit menen 106 yli. Miten tää on niin pelottavaa? Tai siis kun kyllä mä oon tarpeeksi tyhmä yrittämään, mutta silti vähän jännittää. Valmiit! Pääsin yli! Loistavaa! Mä pääsin siitä yli. Mä lyhennän sulle väliin. 1, 2, 3. Olis piikkaset, onks siinä yhtään niinku, onks se ihan kova se pohja noissa vai? No joo, tää on aika ei pysy tasapaino yhtään. Aika kova ja tää ei oo mikään markkinoiden jäykin piikkari. Jäykkyydestä tosti, että aitojouksu ihan hyvin hyötyy, mutta tää on semmonen tarpeeksi napakka. Joo. Pelottavimpi juttu, mitä on hetkeä tehnyt. Nyt meillä olisi niinku kolmasosa matkasta. Taitettavana, 3 aitaa. Kuinka monta, onko siinä ihan sitten? 10 aitaa niinku 110. Vaaran paikka tulee joskus meidän hidastamaan. Joo, todellakin. Olla. Siinä pitää niinku mennä ja noi aidat on niin kevyitä, että jos sä osut sellaiseen, niin se aita kaatuu. Niitä ei saa niinku pelätä. Joo. Pelätä missään kohtaa, että jos silloin lähtee vähän niinku varoa vai tekemään, niin silloin yleensä ne haaverit niinku niin sattuukin. Jos päättää vaan, että menee, aita kaatuu, so what, mennään seuraavaan kohtaan. Joo. Aikuinen mies ja pelkää aitoja. Minkälaiset niinku sit tauot sulla on, vaikka jos olisi kisa edeltävän treeni? Niin. No mä yleensä pidän yhtä monta minuuttia suurin piirtein taukoa vetojen välissä, mitä mulla on niinku aitoja edessä. Et jos mä juoksin yhden aidan, niin mä voin pitää 1-2 minuuttia palautusta, sit otan toisen vedon. Nyt kun on 3 aitaa, niin yleensä tuon vedon jälkeen sitten joku 3-5 minuuttia. Milloin sitten on viimeinen treeni ennen jos mietitään, että sä juokset sä ennen kisoja ihan sit sen lajisuorituksen? No en kokonaissuoritusta, enkä mä oikeastaan, mä en treeneissä muuta kuin oikein kunnon treenikaudella juoksen niinku aitamäärää, mikä kisoissa on. Et 10-12 aitaa tulee reenattua niinku aikaisin keväällä tai sitten niinku keskitalvella. Yleensä niinku treenimäärissä liikutaan jostain 6-8 aitaa, joo, mitä mä sitten niinku yleensä treeneissä juoksen. Onko se sitten pari päivää ennen kisoja se? Joo, jos kuvitellaan, että mulla olisi niinku lauantaina vaikka startti, niin mä varmaan keskiviikkona tai torstaina tekisin niinku sen viimeisen pääharjoituksen ja sitten perjantai lepoa ja
tai kevyttä verkkailua, että ei mitään niinku kovaa enää sitten ennenkin. Yksi aita vaan kaatui. Läpi pääsi. Mut tulinkohan mä vasemmalle jalalle tuonne? Mitähän mulla meni noin? Pitää katsoa replay. Replay? Siis että kumpi voitti. Toi nyt näyttää ihan nauhettavalta siinä videolla, joka siis on näiden videoiden tarkoitus, mutta jos verrataan meidän 100 metrin juoksuun, niin toi tuntuu yllättävän nopeelta. Mm. Onko sulla joku tietty prosenttiluku, mihin sä tähtäät sun niinku tehosta näissä esimerkiksi? Et, ja miten se mitataan? Onko sulla yleensä joku ottaa ajan sit näissä vai miten? No se menee varmaan silevedoissa pitkälti prosenteissa ja lasketaan aikaa, mutta aika harvoin niinku, jos mä juoksen aitaa, niin ei sitä paljon kellotella muuta kuin jos tehdään jotain niinku vähän isompaa testiä tai sellaista, että niinku halutaan sitä dataa, että se menee pitkälti niinku tuntemusten perusteella. Mä en treeneissä oikeastaan ikinä saa itsestäni irti ensinnäkään sitä 100% ja sitten myöskään niinku aitaa kun mä juoksin, mä koitan sen rentouden sinne säilyttää, että se on niinku maksimissaan varmaan sitä 95-97%. Ja siis susta tuntuu ihan rennolta juosta. No kun siis mulla on taas sellainen, että mä jännitän niinku ihan päästä varpaisiin mun koko kroppaa tossa. Mut sit just on pidettävä kroppa rentona, lantio toimii, jos me vedetään ihan tälle hamputilvessä, niin kaatuu varmasti 10 aitaa ja aika on huono. Siis kaikki, ottakaa kaveriporukka, lähtekää teidän yleisurheilukentälle. Ja ainakin Heinolassa saa kuvaa kysyä tältä joltain liikuntavastaavalta sieltä kentältä, että saa aitoja tai kaikki muita lajivälineitä, niin pääsee testaamaan tai yleisurheilukouluun kokeilemaan näitä. Pois jostain lenkkipoluilta, pois sieltä puntilta. Ja lähtis niinku tällaista harjoittelua tekemään, koska ei sen harjoittelu ole pakko olla siellä lenkkipolulla tai puntilla. Jep. Nyt nostettiin 76 aita. Mä oon jo kerran tän itse asiassa juossut tossa yli. Mut siis 75 senttiä on kuitenkin yleensä se korkein boksi, mikä salilta löytyy. Ja tää ei niinku enää... Et tän korkunen on yleensä korkein boksi, mikä salilta löytyy ja tän yli sit niinku juostaa. Ja seuraavaksi mä yritän juosta tän 76 yli. Tulit tosi hyvin rohkeasti tuolta aidalle. Nyt kun ponnistat, niin mietit ponnistuksen jälkeen, että se jalka lähtisi niinku polvi edellä ohjautua tonne eteen. Nyt kävi vähän silleen, että sä ponnistit ja jätit jalan roikkumaan suoraksi, jolloin se jalka niinku osui tonne aitaan. Nopeammin vaan polveen eteen. Okei. Silloin se aita ylittyy niinku jouhevan. Vähän rupee lonkan koukistaessa. No ihan tuntumaan. Varmasti. Ihan varmasti. Enää 40 senttiä korkeammalle. Ei kun 30 senttiä korkeammalle ja... 9 aitaa vielä. Niin. Jep. Huhhuh. En pääsis varmaan itse ton yli, kun mulle laitettais 75 kiloa lisää. Tota ei. Ei mitään saa. Jos... Sitä vielä. Naisten aita korki. Paljon sulle tulee sit parhaimmillaan niinku vetoja? Et sul vissiin nyt tässä nää sun vedot oli. Joo, mä juoksen yleensä varmaan semmoista kymmenkunta vetoa tulee juosta, että mä juoksen ehkä ykkösaitaa 4-5 kertaa mallallinen sitten ja haluan saada sen oikein niin kuin hyvän tuntuiseksi, että siitä pääsee hyvin johdavasti eteenpäin. Sitten mä saatan juosta tyyliin kerran 2 aitaa, kerran 4 aitaa, kerran 6 aitaa, kerran 8 ja sitten mä tunkin takaisinpäin. Okay. Siinä niin kuin tulee niitä vetoja kyllä, niin kuin, mutta että kymmenkunta on varmaan se, mitä niin kuin kroppa järkevästi antaa niin kuin tehoja ottaa irti. Että. Ja kyllä sekin niin kuin aika paljon kertoo siitä, että kuinka kova niin kuin teho siellä on. Mm. Jos se on se niin kuin 10 on niin kuin kuitenkin huippu-urheilijalla se, mitä pystyy ottamaan. Ei! En tiedä, onko se sitten mukaan se 76 tänään. Niin, maksim. Jep, mutta sekin on hyvä alku. Jos vaikka miettii silleen, että
lähtisi viemään projektia eteenpäin ja halusi kehittyä aitajuoksijana, niin hyvä tavoitella sulle, että pystyisi laittaa kerran kuussa vaikka lisää ton 5 niin. senttiä, että saisi sen sanan säädettyä, että juoksisi aina sen nelisen viikkoa sitä ja hakisi tatsia. Ja no tätä mä en ottanut oikein multa kysyä, mutta jos niinku tällaista aitajuoksua haluaisi harrastelijapohjalta vaikka niinku punttitreenin ohella peruskuntokaudella tehdä, yksi tai kaksi kertaa vaikka viikossa, niin miten sä itse sen toteuttaisit? Juoksuharjoittelu ja peruskunto, kun haluaisitte kehittää, niin sinne vaan paljon toistoa. Ja ei ole väliä, lähtee tosiaan matalasta edasta liikenteeseen. Ja tärkeätähän on se, että ne välit pysyy niin kuin kontrollissa, että ne välit on saman mittaisia ja siellä on saman väärä askeleita välissä, mutta että suoritukset saa peruskuntoa kehittää, se olla pitkiä, että voi juosta 10-12 aitaa ihan loistavasti ja hakee niitä toistoja. Ja niin matalilla aidoilla? Matalilla aidoilla, joo. Joo. Et lähti siitä liikenteeseen ja itsekin peruskuntokaudella kyllä mä niin kuin 106 juoksen, että ei se, niin kuin, ei se kato sitä korkeutta silleen, mutta että matalista aidossa hyvä lähtee tietty liikenteeseen. Niin, niin. Ensi vuonna mä lupaan, että mä juoksen täyden matkan naisten aidoista. Jep. En lupaa mitään, että kaatuuko aitoa, mutta me ollaan testattu kuulantyöntöä ja nyt tätä. Ja mä otan ensikoiseksi tavoitteita. Yli 15 metriä työnen kuulaa. Ja nämä naisten aidat juoksen alle 20 sekuntia. Äärimmäisen iso kiitos, koska nämä on sellaisia, mistä sit pystyy kertomaan kavereille juttua, että kävi Nelmun kanssa treenaamassa ja siis niinku tosi siistejä kokemuksia mulle. Eli iso kiitos. Elmon kaikki Facebookit, IG:t laitan kuvaukseen. Ja ihan siis avarti taas tosi paljon tästä lajista ja sen haastavuudesta tää kokeilu. Ja toivottavasti myös katsojillekin avas tästä. Jep. Mahtavaa. Kiitos. Oli mukava päivä ja oli mahtavaa päästä iskemään aitaan. Seuraavaksi kuvaa.